Lastukosken koulun historia. Lastukoski sai koulun vuonna 1912. Perustamisessa olivat aloitteellisia Heikki Tuovinen, Heikki Summanen, Matti Väätäinen ja Herman Pentikäinen. He esittivät koulun perustamista 1910, mutta kunta teki kielteisen päätöksen. Kyläläiset valittivat läänin kuvernöörille, joka kumosi sen ja velvoitti perustamaan Lastukosken kansakoulun. Näin kuntakokous teki 2. heinäkuuta 1911 päätöksen koulun aloittamisesta syksyllä 1912. Koulu aloitettiin Tuovilan talossa, kunnes koulurakennus valmistui 1913. Koulu toimi yksiopettajaisena vuoteen 1929, kaksiopettajaisena vuoteen 1943, kolmeopettajaisena vuoteen 2002 ja edelleen kaksiopettajaisena vuoteen 2004, jolloin se lakkautettiin. Jo ennen kunnan kansakoulun aloittamista antoi kylän lapsille opetusta Lastukosken kanavatyömaan johtaja Nybergin vaimo omalla kustannuksellaan. Tätä ennen jo rospuuttoaikaan pidettiin myös kiertokoulua. Ensimmäisiksi opettajiksi valittiin Emil Jokela ja tyttöjen käsitöiden opettajatar Siiri Savolainen. Emil avioitui naapurin Eeva Väätäisen kanssa, joka oli myös tyttöjen käsityöopettajana. Emil oli koulun opettajana yhteensä 38 vuotta. Hän piti vaimonsa kanssa myös kylän kauppaa ja postia. Elina Saarnio oli opettajana 1946 lähtien 20 vuotta ja Alli Koskiranta 31 vuotta. Musikaalisina he käynnistivät kylällä kuoroharrastuksen. Raimo Hartikainen oli opettajana vuodesta 1962 alkaen 34 vuotta. Hän oli viimeinen opettaja, joka asui koululla. Raimo oli mukana hyvin monessa kyläläisiä yhdistävässä toiminnassa: lentopallo, hiihto, jääkiekko, metsästys ja kalastus. Hän puuhasi myös talkoolaisten kanssa koululle jääkiekkokaukalon ja raivasi koululaisille ympäristöön hiihtoladut. Lyhyempiä aikoja opettajina olivat muun muassa Martti Ihalainen, Viljo Jokela, Raili Uotila, Tikanoja, Veikko Kainulainen, Juho Malinen, Raili Rönnenmaa, Salme Asikainen, Anna-Liisa Väätäinen ja Juha-Matti Aro. Keittäjä-siivoojana olivat eri aikoina Helmi Savolainen, Veera Vilman, Tellervo Jokela ja Aili Vilman. Viimeisin talonmies oli Pauli Väätäinen. Vuonna 1946 koululla olivat seuraavat rakennukset: päärakennus, jossa alakerrassa yläluokka, veistoluokka ja opettajaperheen asunto. Yläkerrassa huone ja keittiö. Sähköä ei ollut. Uunilämmitys. Rinteessä oli huonokuntoinen saunarakennus, kaivo ja kellari. Navettarakennus oli opettajan lehmille, jossa heinävaja, puuvaja ja 3 huussia. Alaluokkien työskentely aloitettiin Jenun talon tuvassa, mikä oli noin 100-vuotias rakennus ja lattioissa isot raot. Talvella oli kylmä, vaikka leivinuunia lämmitettiin. Seuraavana syksynä vuokrattiin Vilmanin sali vuosille 1947–51 kouluhuoneeksi. Tämä oli pienempi huone, mutta siisti ja lämmin sekä kiva piha leikkiä. Toivottiin uutta koulurakennusta. Vuonna 1952 se otettiin käyttöön. Oli voimistelu ja veistosali, alaluokka, keittola, kirjasto, 2 asuntoa, sauna ja WC alakerrassa. Koulun päättymisen jälkeen vuodesta 2004 koulu oli vuoden tyhjillään, kunnes entinen oppilas Eeva-Liisa Myöhänen remontoi rakennukset Gasthaus-toiminnaksi. Kesäkahvilaa pidettiin myös ja taidenäyttelyitä yläkerrassa. Vuodesta 2016 lähtien koulu on ollut Mia Hollanderin ylläpitämä Saraste lastensuojeluyksikkö.